помощь изучающим финский язык для развития быстроты речи и беглости артикуляции я рекомендую использовать упражнения на аудирование. Особенно в этом помогают записи известного финского хоккейного комментатора Антера Мерта-Ранта. Слушайте и повторяйте. Peli on tällä hetkellä hiveltävää katseltavaa, kun katsele liikkuminen on hienoa, niin kuin Granlundkin, katsokaa tämän nuoren taiturin. Näittekö minkä maalin kaveri iskee? Näittekö minkä maalin kaveri iskee? Ottaa mailan lapansa kiekon ja venäläispelaajat katsovat kentällä, että herra jestas, mitä siellä tapahtui. Granlund ottaa kiekon, ottaa lätyn mailan lavalle ja tekee MM-historian yhden hienoimmista maaleista. Ei mitään muuta voi sanoa. Katsokaa 19-vuotias nuorukainen sinne lätty kiinni ja Konstantin Barulin katsoi, että taivas varjele mitä sieltä tulee. Sieltä tulee maali ja sen iske Mikael Granlund vielä kerran. Ei voi kukaan muu väittää muuta kuin, että on se sellainen häkki. On se sellainen häkki. Vielä sitä tutkitaan siellä, mutta siellähän se verkon perukoilla on, mitä sitä tutkimaan. Vielä kerran katsokaa ja ihmetelkää. 5-13 pelattu ottelun toista erää. Huhhuh. Nu, как-то так.